Mulla on tässä korttitemppu ja mä tarviin siinä korttitempussani 4 S korttipakasta. Ja jätetään alkuun 4 S täältä näin. Ensimmäinen, toinen, kolmas ja sitten viimeinen vielä 4 S. Eli 4 S ja niiden mä tarvin 12 muuta korttia. Eli yhteensä on 16 korttia, ei enempää ei vähempää, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja 12 korttia. Näin mä en tee mitään, mä laitan ne pois toistaiseksi. Ja nyt lasketaan vielä nämä kaikki 16 korttia tähän, niin varmasti on oikea määrä. 1, 2, 3, 4 S, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ja 16 korttia. Nyt mä otan näistä korteista kuvapuoli ylöspäin mun käteen, osa mä otan kuvapuoli alaspäin mun käteen, sitten otan kuvapuoli ylöspäin mun käteen. Idea on vaan se, että ne sekoittuu tänne näin. Sitten otan S kuvapuoli alaspäin mun käteen ja nämä viimeiset kortit kuvapuoli ylöspäin mun käteen. Jos mä nyt kysyisin, että miten päin nuo S on täällä, niin miten vastaisitte? Onko se kuvapuoli ylöspäin vai kuvapuoli alaspäin? Kuvapuoli ylöspäin. Ylöspäin, okei. Katoin vaan, että olette hereillä. Hyvä, että olitte. Nimittäin ne S nimenomaan on kuvapuoli ylöspäin. Ja nyt mä pistän näistä Sistä yhden tuohon kulmaan. Pistän loput tähän etureunaan myös. Näin. Ja pistän jokaiselle S:lle 3 korttia. Ja syy miksi pistän noin kortit kuvapuoli alaspäin, on että jos mä pistän sen kortit kuvapuoli ylöspäin, niin keskittyisi myös näihin kortteihin. Mutta tässä on nimenomaan ideana keskittyä noihin S. Sitten pistää vielä viimeisille Sille 3 korttia. No. Nyt mun avustajan tehtävänä on valita väri, punainen tai musta. Punainen. Punainen, eli sulla on punaiset kortit, mulla on mustat kortit. Sitten valitse pata tai risti. No pata. Pata, eli mulla on pata. Eli mä käytän pata S, tässä näin, sulla on punaiset kortit ja toi risti S on ylimääräinen tossa. Mä otan ensin tää mun S, pata S ja 3 korttia. Ja mä laitan tähän koteloon. Niin kuin näette, niin se on tyhjä, siellä ei mitään ylimääräistä ole. Se on tyhjä pahvinen kotelo. Mä laitan nämä 4 korttia sinne sisälle, ottaa vuoroa. Ja sen tuohon eteen se on näkyvillä. Sitten mä otan ensimmäisen S tästä näin, ruutu S. Siinä on 3 korttia ja toi S. Ja tässä tempussa niin oikeastaan tää kohta on se, kun taikuus alkaa tapahtumaan. Käännän tuon S kuvapuoli alaspäin tuohon noin, pistän sen pöydälle. Ja näin korteilla vähän kun heiluttaa tuosta päältä, niin aiheutuu se, että se S vaihtuu. Ja se S tosiaan on vaihtunut toiseen korttiin tuossa pöydällä. Otetaan seuraava S, hertta S. Siinä on taas 3 korttia ja toi S. Ja tehdään tässä tempussa tää kohta vähän eri lailla. Käännän toi S kuvapuoli alaspäin taas niin kuin äsken. Ja pistää se S tuonne noiden muiden korttien sekaan kuvapuoli alaspäin, kun nämä muut on kuvapuoli ylöspäin. Nyt jos otat kiinni siitä S:stä ja vähän heilutat sitä noin ja sitten näytät sen kortin noin, niin huomaatte, että se S on kuin onkin. Hävinnyt. Tai oikeastaan vaihtunut toiseen korttiin. Jälleen kerran. Tuossa on vielä viimeinen S, risti S. Otetaan se siitä niin ja siinä on taas 3 korttia ja toi S. Ja tehdään tää taas eri lailla. Pistää nämä kortit kuvapuoli alaspäin. Tää S kuvapuoli ylöspäin tänne väliin. Ja kun painaa ne kasaan, pieni heilutus tuossa noin ja aiheuttaa sen, että se S kääntyy siellä kuvapuoli alaspäin täällä pakassa. No onko se kääntynyt kuvapuoli alaspäin vai onko se kenties vaihtunut toiseen korttiin kokonaan ja se nimenomaan on vaihtunut toiseen korttiin kokonaan. Nyt kun kaikki varmaan tietää, että ei mikään voi hävitä kuitenkaan kokonaan, että jossain se on aina oltava, niin sen todistaa se, että kun mulla on täällä vielä tää mun oma pata S:ni, on tallessa sentään, hyvä, niin noi kadonneet S tosta pöydältä, niin on kun onkin ilmestynyt tänne koteloon tuon pata S:n kanssa. Ja niin kuin näette, niin tämä kotelo on täysin tyhjä. Siellä ei mitään ylimääräistä ole, että siellä ei ole jäänyt mitään kortteja eikä mitään salataskuja. Ne kadonneet S tosiaan on siirtynyt sinne koteloon. Ja se oli semmonen
korttitemppu. Kiitos.